kädesti luonut, mitä elämä on tuonut, kun olet meidät uudesti luonut. Uskoa, vaikka meillä on vähän, kiitos Herra, kun tulet tähän. Kesi vuodata meihin tässä, aamussa valkenevassa. Ei ole takana voittoa monta, lankemusta vain lukematonta. Niistä oma tunto soimaan, sulta rukoilemme voimaan. Niistä oma tunto soimaan. Uskoa, vaikka meillä on vähän, kiitos Herra, kun tulet tähän. Rakkaat sisaret ja veljet Kristuksessa, niistä oma tunto soimaa kuulimme laulettavan. Oman tunnon ääni voi olla häiritsevä, joskus suorastaan huutava. Kyky katua ja tuntea syyllisyyttä on kuitenkin terveen ihmisyyden merkki ja osoitus siitä, että sisäinen hälytysjärjestelmä toimii. Luther on sanonut, mitä syvemmin oman pahuutesi tunnet ja mitä huonompi sisimmässäsi olet, sitä pikimmin Jumala sinulle armonsa antaa. Kumartukaamme Herran eteen ja tunnustakaamme syntimme kelttiläisen rukouksen sanoin. Sinun läsnäolosi tulkoon minun ja kaiken pahan väliin. Sinun läsnäolosi tulkoon minun ja kaiken häpeän väliin. Sinun läsnäolosi tulkoon minun ja kaikkien juonien väliin. Sinun läsnäolosi tulkoon minun ja kaiken saastan väliin. Varjele minua, Herra, kuin silmäterääsi. Kätke minut siipiesi suojaan. Jos me vaellamme valossa niin kuin Jumala on valossa, niin meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntimme,
niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Amen. Jumala, Isämme, me kiitämme sinua siitä, että Jeesus Kristus on avannut tien sinun luoksesi. Vahvista uskoamme, lisää toivoamme ja uudista rakkauttamme. Herra, olkoon teidän kanssanne, me rukoilemme. Rakas taivaallinen Isämme, me olemme saaneet paljon anteeksi. Auta meitä muistamaan, että rakkautesi on lahjaa, jota emme ole mitenkään voineet ansaita. Tiedät, miten helposti näemme virheitä toisissa ihmisissä. Auta meitä ymmärtämään, että sinä rakastat jokaista samanlaisella rakkaudella kuin olet rakastanut meitä. Anna meille ymmärtäväinen ja anteeksi antava mieli. Kuule rukouksemme Jeesuksen tähden. Amen. Vanhan testamentin lukukappale on ensimmäisen Mooseksen kirjan 13. luvusta.
Myös Lootilla, joka kulki Abramin mukana, oli lampaita, vuohia, nautakarjaa ja telttoja. Mutta laidunmaata ei ollut tarpeeksi, että he olisivat voineet pysyä yhdessä, sillä heillä oli runsaasti karjaa. Siksi Abramin ja Lootin karjapaimenten kesken syntyi riitaa. Siihen aikaan maassa asui kanaanilaisia ja perissiläisiä. Abraham sanoi Lootille, ei sovi, että meidän tai meidän karjapaimentemme välillä on riitaa, sillä me olemme sukulaisia ja veljiä keskenämme. Onhan koko maa avoinna sinun edessäsi, eroa siis minusta. Jos sinä menet vasemmalle, niin minä menen oikealle. Jos sinä menet oikealle, niin minä menen vasemmalle. Loot katsoi ympärilleen ja näki, että Jordanin alanko oli runsasvetistä seutua. Ennen kuin Herra hävitti Sodoman ja Gomorran, se oli Soariin saakka kuin Herran puutarhaa, kuin Egyptin maata. Loot valitsi itselleen koko Jordanin alangon ja lähti kulkemaan itää kohden, ja näin he erosivat toisistaan. Lootin erottua Abramista Herra sanoi Abramille, nosta silmäsi ja katsele tästä paikasta pohjoiseen, etelään, itään ja länteen, sillä koko sen maan, jonka näet, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi ikiajoiksi. Minä teen sinun jälkeläisesi lukuisiksi kuin maan tomuhiukkaset. Jos osaat ne laskea, osaat laskea jälkeläistesi määrän. Ja epistola on ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luvusta. Olkaa kaikki yksimielisiä, jakakaa toistenne ilot ja surut, rakastakaa toisianne ja olkaa hyväsydämisiä ja nöyriä. Älkää vastatko pahaan pahalla, älkää herjaukseen herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa. Siihen teidät on kutsuttukin, jotta perisitte siunauksen. Sillä se, joka tahtoo rakastaa elämää ja haluaa nähdä hyviä päiviä, hillitköön kielensä pahoista sanoista ja huulensa valhetta puhumasta. Kääntyköön hän pois pahasta ja tehköön hyvää, etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen. Sillä Herran silmät katsovat hurskaiden puoleen, hänen korvansa kuulevat heidän rukouksensa, mutta Herran kasvot kääntyvät pahantekijöitä vastaan. Kauan sitten teilleni lähdin, uhmaten ulina, junta ja jumala. Kyllin kauas rämpiä ehlin, kunnes mä kopelteni kompastuin. Itkuva katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko isä, kun pyydän anteeksi sydämestäin? Annoin harhan viettien viedä, väisteen meluten, huiskausta sydämen. Luulin, ettei Herrani tiedä oikeita avaavia autuuteen. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko isä, kun pyydän anteeksi sydämestäni? Miekalla oman käden oikein.
oikeuden. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko, Isä, kun pyydän anteeksi sydämestäin? Kaivoin haudan rintani routan, peittelin kiroten tunteeni syteen. Ämmät, lapset, itkeä jouta, mies ei se ole, joka piilittää. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko, Isä, kun pyydän anteeksi sydämestäin? Eilen nousin huipulle vuoren, nytkö jo unohan itseni tuhoan. Surkeus alla mahtavan kuoren, ihmisen kokoinen ei milloinkaan. Itkua katuvan kansan, silmästä pimeän ansan. Kuuletko, Isä, kun pyydän anteeksi sydämestä? Evankeliumi on Matteuksen 18. luvusta. Jeesus sanoi opetuslapsille, jos veljesi tekee syntiä, ota asia puheeksi kahden kesken. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut hänet takaisin. Mutta ellei hän kuule sinua, ota mukaasi yksi tai kaksi muuta, sillä jokainen asia on vahvistettava kahden tai kolmen todistajan sanalla. Ellei hän kuuntele heitäkään, ilmoita seurakunnalle. Ja jos hän ei tottele seurakuntaakaan, suhtaudu häneen kuin pakanaan tai publikaaniin. Totisesti kaikki, minkä te sidotte maan päällä, on sidottu taivaassa, ja kaikki, minkä te vapautatte maan päällä, on myös taivaassa vapautettu. Minä sanon teille, mitä tahansa asiaa kaksi teistä yhdessä sopien maan päällä rukoilee, sen he saavat minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Silloin Pietari tuli Jeesuksen luo ja sanoi, Herra, jos veljeni yhä uudestaan tekee väärin minua kohtaan, niin kuinka monta kertaa minun on annettava hänelle anteeksi, peräti 7 kertaako? Ei 7, vaan 77 kertaa, vastasi Jeesus. Tunnustakaamme yhteinen pyhäkristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Armo teille ja rauha Isältä Jumalalta ja meidän vapahtajaltamme Herralta Jeesukselta Kristukselta. Jeesus viittaa puheessaan tämän päivän tekstistä. Anteeksi. Sellaisen seurakuntaan maan päällä, joka liittää sen jäsenet toinen toisiinsa. Sanan ja sakramenttien, rukouksen ja rakkauden kautta. Tämä seurakunta on
Kristuksen ruumis, jossa apostoli Paavali sanoi Efesolaiskirjeessä näin: Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä, että hän sen pyhittäisi, puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä, eikä mitään muuta sen kaltaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Juuri tämän seurakunnan pää ja Herra on Jeesus Kristus itse. Hän on sen perustanut, hän pitää sen myös voimassa loppuun asti. Voimme nyt katsahtaa tähän, voisi sanoa, suureen salaisuuteen, joka me julki tuotu. Tämä seurakunta perustaessa on kaksi tekijää tai kaksi seikkaa. Ensinnäkin Jeesus Kristus, Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veri on vuodatettu Golgatan ristillä ja kaikki synnit on sovitettu. Tässä tämä rakennettu seurakunta lepää ja pysyy ihan kaikkien. Se on pyhitetty Herralle. Sitä ei voi pimeyden vallakaan voi tätä seurakuntaa järkyttää. Sitten hän on myös puhdistanut sen veren peson ja sanan kautta, joka selvästi viittaa siihen pyhän kasteen sakramenttiin, jonka kautta meidät on erotettu hänelle ihan kaikkiseksi perinnöksi seurakuntalaisena ja yksittäisenä henkilönä. Tämä veri, joka vuoti ristillä, on yhdistettynä sen kasteen veteen, joka vaikuttaa meissä pyhityksenä. Näin ollen meidät on haudattuna Kristuksen kuolemaan, josta Paavali mainitsee veren, peson ja sanan kautta. Jeesus myös on tässä seurakunnassa läsnä pyhässä ehtoollisessa, siinä siunatussa leivässä ja viinissä, josta hän sanoo, tämä on minun ruumiini ja tämä on minun vereni, joka on teidän edestänne annettu ja vuodatettu. Siis tällaisesta seurakunnasta on kysymys, johon me kuulumme sanan ja kasteen kautta. Jeesus näki meidän puutteemme ja näki meidän vajavuutemme. Hän näki, että meidän lihassamme asuu synti, jota meidän on kannettava aina hautaan saakka. Eikä me olla samanmoisia. Meillä on erimoisia ajatuksia ja me saatamme riitaantua toinen toisensakin kanssa. Siksi Jeesus sanoi vielä, neuvoi meitä näin, että todellakin, jos se veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Mehän voimme rikkoa lähimmäistä sanoilla ja teoilla. Ja voimme tehdä syntiä. Ja siitä kun näin, jos sanotaan, että tällainen langennut, joka on langennut syntiin, se voi joutua tähän lankeemukseen niin syvälle, ettei hän tunne rikkomuksiansa. Siis ihminen on hidas näkemään, me äsken jo kuulimme, niin sen toisen synnin, mutta hidas näkemään omat synnit, mutta toisen kyllä hyvin herkästi. Raamattu kertoo sitä hurskaasta raavirista, joka oli aivan levollinen, vaikka oli ottanut uuria vaimon itselleen. Nyt tarvittiin henkilö, joka avasi hänen silmänsä. Ja tuli ja sanoi, että sinä olet se mies. Siis synti sokaisee ja synti hurmaa. Siksi se paljastuu vain Jumalan sanan totuutta käyttäen. Siksi Jeesus ohjaa meidät tämän langenneen kristityn luokse. Kun hän sanoo näin, että jos veljesi tekee syntiä, ota asia puheeksi, kahden kesken, jos hän kuulee sinua, olet voittanut hänet. Siis seurakunnan ja seurakuntalaisen tehtävä on hoitaa kansapalvelijaa ja
sisaria ja veljiä. Tämä on seurakunnan tehtävä. Jumalan sanalla ja rakkaudella ja rukouksella. Siis, emme tehdä taivasmatkaa yksin, vaan me teemme sitä yhdessä ja hoidamme toinen toistaansa. Näin yhdessä, kun jos me rukoilemmekin yhdessä, niin Jeesus sanoo, siellä minä olen teidän kanssanne. Me kyllä ajattelemme herkästi näin, että tämä langennut, joka on loukannut minua vastaan, hänen olisi tultava minun tyköni. Mutta ei aina näin käy. Synti sitoo hänet ja hän on niin kuin syyllisyytensä vanki. Siksi Jeesus sanoo, jos veljesi tekee synten, ota sinä puheeksi. Siis, juuri näin Jumala on meitä langenneita kohdellut. Me olemme rikkoneet häntä vastaan ja langenneena pakenimme häntä, mutta hän tuli luoksemme. Hänen poikansa, Jeesus, sovitti meidän syntimme. Jumala siis teki rauhan poikansa veren kautta. Tämä vihollisuus purettiin. Ja nyt syntinen saa synnin päästön. Ja päästään vapaaksi. Vapaaksi se synnistä. Sitten me saamme iloita. Siis Jumala teki tämän. Kyllä Pietari ihmetteli tätä Jeesuksen puhetta ja meni tosiaan hänen tyköön ja kysyi, Herra, kuinka monta kertaa minun annettava anteeksi veljelleni, kun hän rikkoo minua vastaan? Ihan kuin 7 kertaa. Ei, vaan 77 kertaa, sanoo Jeesus. Siis jatkuvasti. Me voimme kyllä sanoa näin. Kun joku on rikkonut vastaan, kyllä minä annan anteeksi, mutta en minä unohda sitä. Silloin se anteeksi antamus ei ole tullut sydämestä. Se voi sieltä joskus puhujata ilmi riitaan uudelleen. Näin heikkoja ihmiset olemme. Mutta Jumala sanoo, minä en muista sinun syntejäsi, minä upotan ne meren syvyykseen. Näin hän vakuuttaa meille. Ei tämä ollut ensimmäinen kerta, kun Jeesus puhui anteeksi antamuksesta. Siis Isä, meidän rukouksessa mehän rukoilemme, anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Ja Matteus 6:14-15 vielä sanoo näin, sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaalla isännekin myös antaa teille anteeksi. Mutta jos ette anna ihmisille anteeksi, ei myöskään teidän isänne anna teidän rikkomuksianne anteeksi. Tämä voi olla vertaus siitä huoneen haltijasta. Palvelija oli paljon velkaa hänellä, niin paljon, että millään voinut maksaa. Huoneen haltijan tuli sääli häntä. Hän armahti ja anti kaikki anteeksi hänelle. Hän anteeksi saaneena hän lähti tieteen riemuiten, mutta kanssa palvelijan tapasi, otti kurkustakin ja kuristi, maksaa heti velkaisen minulle, että minä panen sinut vankeuteen. Huoneen haltija sai kuulla, ottakaa kiinni hänet, tämä, joka oli saanut anteeksi, ja pankaa hänen vankeuteen, ja hän maksaa kaikki, mitä hän oli velkaa. Tätä ei saa käsittää tätä kohtaa väärin. Että meidän tekomme perustuisi siihen anteeksi saamiseen. Syntien anteeksi antamu perustuu eli meidän vanhurskauttamisemme, että me kuulumme Jumalalle ja Jumalalle, on Jumalan puolelta ulkopuolella meitä. Se on ulkopuolella meidän anteeksi saaminen. Nimittäin Jeesuksen Kristuksen kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Me saamme joka päivä elää siis anteeksi antamuksessa, vapahtajan sovintoveren turvissa. Siis, kun meillä on näin hyvin asiat, niin me voimme myös antaa anteeksi lähimmäisille ja iloita. Ja Paavali kehottaa meitä vielä lopuksi tällä lailla. Lopuksi, veljet, iloitkaa. Tulkaa täydellisiksi. Ottakaa vastaan kehotuksia. Olkaa yhtä mieltä. Eläkää sovussa. Niin rakkauden rauha Jumala oleva teidän kanssanne.
Lopuksi hän sanoo vielä. Herra Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Aamen. Kirkkoni kansani, oi Herra armahda, sairaita paranna, vahingot vaara torju ja auta pelasta. Pyhä laupias Jumala, sinä olet luvannut kuulla meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Ota vastaan kaipauksemme, kiitoksemme ja anomisemme. Vahvista kansaasi uskossa ja keskinäisessä rakkaudessa. Vaikuta keskellämme toisia kuunteleva, ymmärtävä ja armahtava mieli. Tee anteeksi antamuksesi todeksi ja aidoksi meissä. Katkaise kaunan ja katkeruuden ketjut. Uudista meidät alati rakkaudellasi. Iloitsemme pyhän sanasi iankaikkisista lupauksista, jotka kantavat ja antavat voimaa elämän kirjavissa kohtaloissa. Sinun liittosi on luja ja armosi yli ymmärryksemme käyvä. Pyhässä kasteessa olet kutsunut omaksesi ja valtakuntasi perilliseksi, Heikki, Aarne, Mauno, Nousiaisen. Suo siunauksesi Heikki, Aarne, Maunolle, hänen vanhemmilleen, kotiväelleen ja koko sukukunnalle. Kiitos Heikin kummeista ja heidän tärkeästä kutsumuksestaan. Anna pienimmille keskellämme turvallinen kasvuympäristö. Suo kristillisen uskon kalliin perinnön välittyä sukupolvilta toisille. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa.
Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa illalla.